Nyt pistät vaan vittu kiinni sen. Nyt se tulee tuolta seuraavaksi. Nyt se tulee tuolta. Tiedätkö, kun se syräyttää oikein kunnon, tiedätkö, tommosen vittu jyrinä, niin vittu mulla on paskat housussa sen jälkeen. Upean näköinen, kun se menee ihan siniseksi toi vittu. Tiedätkö, tässä on mun kesäni parasta kosopa. Oi, näittekö miten hieno? Oi saatana, joku pisti mua. Se ei tiedä, että rytisistä se vai vittu salamuista se. Niin, että se ääni tulee siihen käyntiin. Digikamera. Ai ihan tosi? Niin. No niin. Jurisee niin pahasti ja haiseekin ihan paskalle. Tänne kastuu. Nyt se menee kauemmas. Häh? Vesisade rupeaa loppuun. Äläkä pitu ovi käy mut kimppuun. Mulla on nyt parempaa tekemistä. Tätä se tietää. Tyyntä myrsky eilen. Kohta loppuu sade. Se on ihan pyhityn päällä. Nyt se niinku jyrisee salamo yhtä aikaa. Okei, se yrittää päästä voimalinjoille. No joo. Minkä takia se sinne päin, kun tuonne päin se pitää? Tuollahan ne saatana salamat on. Se näyttää tonne kaupungin. Nyt se on päällä. Kohta pamahtaa, kun rupee kuuluu piipaat. Mä voin luvata. Salamo ja jyrisee, se on hetki. Otatko videokuvaa vai kuvia? Tuntuu. Välillä välähtää silleen, että menee ihan tää näyttökin sekaisin. Oli tästä Pieksämäen reissusta jotain hyötyä. Mihin vittuun nyt? No nyt kaikkein paremmat salamat pistää. No ne on koko ajan tuolla, ei ne mihinkään tulta häviä. Huomenna on hyvä laskea, kun katsotaan kuinka monta salamaiskua on tullut 4 minuutissa. Huomattu minä poikasa tuntuu, että häpenee. Tästä tietysti loppuu vittu kohta tilakes. Ja sit alkaa kaikista parhain rysky. Toi on aika äkäinen. Nyt tuli hieno. Äänet ainakin. Nyt se on Jesse päällä. Nyt se on päällä.
Nyt se on päällä, kun se tulee kahdesta eri suunnasta. Oi, kun oli hieno. Voi vittu, mä nautin. Tää on mun elämäni paras kohta. Siis melkein. Mietin miten mä ois vituttanut, kun ois laittanut nää kuvat nettiin ja mä oon vittu ite lovi. Pari tippaa tulee vittu. Sait se kuvat? Nyt tulee paha paukko. Kuuntele. Tuntuuko se tuulee oikein tällainen? Kohta rysähtää ja lujaa. Kohta, ei mene kauan. Nyt tulee uusi rintama. Tiedättekö mistä tietää? Sieltä tulee uusi. Mutta kun se välähtää aina tuolla sun jutussa, niin näyttää siltä, että saatat salam tai valokuvia. Vittu se paukka. Kohta väsähtää ja lujaa. Huomaatko nyt mistä tietää, että on 2 rintamaa päällekkäin? Jyrinä kuuluu ennen kuin salamaa syö. No mistä ne otetaan ne sieltä? Kohta rysähtää. Mutta 10 minuuttia yhteen kuvatuksessa. Sitten kohta päästään laskemaan, että kuinka kertaa salama oli nyt 10 minuutissa. Ei varmaan riitä 1,50. Tää epäestäisiä, että on Häh? sama oikein isoin. Voi vittu ton oven kanssa. Mä missasin parhaimman oven takia. Mä revin irti sen kohta. Nyt ei kyllä saa selvää mistä se tulee. Tuolta. Ei tää näe, että mä tää tuolla. Tuolla nyt tuolla se menee tuonne Varkauden suuntaan, kun tää kamera, niin makaa köyhä, tälläkin on se hyvä. Keitte ikkunasta kato. No ei sinne jaksa mennä, mä en halua missata näitä ääniä. Vittu menetin kaikista. No varmaan 4, no niin taas. Näkyy lopettaa 10 minuutin kohta, jotta Sitten tulee kaikista parhaimmat. Se tulee tuolta oikealta. Mä kaikista kirkkaammat välähykset, niin ne ei edes näy tässä. niin nyt näkyy, kun mikä muu ei näy tässä. Nyt se menee kauemmas, kun loppuu vesisäde. Vitun perkele.
Lähdetään lukemaan Liisa Isomaa. Ette vaan kastu. Ettehän varmaan kastu.